三公会。あ、わかった。Kohan tuntee maltyy tuolla Helmi. Tuli halpa.
mene. Se meni kaikki. Otas roskakoriin tuo. Roskakori tuolla se. Pieni roskakori. Vitoseen valo vielä. Katsotaan, kun tulee vielä oikein pimeätä, niin mitä Thank you.
on tulossa. Talvi tulossa. Mm. Siinä ne kato hanhia, kun ne on. Varmaan se meni. Joo, ne menee johonkin tuonne. Lämpösiimaihin. Tuolla on tota, tuolla kaukana on, menee lisää. Voi voi, kun se tietää silloin, että talvi tulee. Thank you.
meidän toimii tosi. Mutta jos oot varmaa, ei tarvii palauttaa sitä.